No niin, nyt se myrky lykkäsi ja se oikeastaan mitä mä oon eniten täällä Espanjassa pelännyt ja oikeastaan koko Espanjan kansa pelkää ja se on tietysti murtovarkaat ja kaiken näköiset varkaudet. Ne, ketkä on ollut Espanjassa, niin tietää, että täällä on joka ainut ikkuna raudotettu jonkunnäköisessä sellissä. Sellissä oli se pelko on kovaa siitä, että sun asunto vallataan tai jotain tullaan pöllimään sieltä. Mikä siinä mielessä on ihmeellistä. Mä olen 25 vuotta täällä pörrännyt ja koskaan ei ole mitään tapahtunut, mutta nyt tapahtuu. Mulla on näköjään, kello nyt on vielä aika aikaisin, mutta mulla on näköjään käynyt nyt niin, että meidän hälyttimet on pamahtanut päälle. Mulla on siis tämmönen 24/7 hälytys. Jaha, ja kato, sieltä on yritetty soittakin pari kertaa. Niin on tullut hälytystä ja tää on mielenkiintoista. Yleensä siinä on ihminen. No niin, nyt ne yrittää soittaa sieltä hälytyskeskuksesta taas. Niin tulee eläinvaroitusta. Mikähän se mahtaa olla? Olla toi juttu. No samantekevä. Halo? Si. Gracias. Mucho gracias. Yeah. Joo, siellä oli hälytysliike, että sinne vaan ja hekin kuulemma tulee perästämään ja sinne. Niin on merkillistä, että nyt se ilmoittaa, että eläin. Se yleensä laittaa, että ihminen. Siis tämä liikesensori tai tämä, joka tunnistaa, mikä siellä liikkuu. Ja tuo yökerho on ollut tämä semmoinen, että siellä ei ole kyllä koskaan ollut, mitä ei ole yhtä sammunutta suomalaista lasketa. Mutta tämähän tietysti kuuluu pelihenkeen. Mutta nyt sitten täysillä vilku päälle katsomaan, mikä perkele siellä on. Nämä on myöskin pelottavia juttuja, että jos ja kun sinne on murtauduttu, niin mitä on viety ja minkälainen porukka tai kopla siellä odottaa. Mutta nyt 1100 kulttuureja. Jumalauta, se ovi on auki. Se on auki se ovi, eikä poliisi ei tietysti missään. Haloo, pois sieltä! Meillä on ollut järkyttävä bile tälle. Halo! Mitä ihme? Niin meillä on ollut järkyttävä bile täällä. Eilen siinä on. Tää on muuten jännää nähdä, mitä kaikkea yökerho jää juhlioiden jälkeen. Tässäkin on kakkonen. Mä tietysti toivon henkilökohtaisesti, siinä on vähintään 0 takana. Tai sit voisi olla tietysti 9 edessäkin, ettei ihan 2-vuotiaiden syntymäpäiviä vietettäis. Täällä on muuten jännä semmonen pieni siiderin tuoksu. Se tulee kummasti sitä lälkky ja kälkky. Hei, kato! Just kun mä pääsin sanoa, että kaiken näköistä ihmetavaraa yökerhoon jää, niin siinä on Blanco Azucar. Joku on varmaan tullut kauppareissusta suoraan baariin. Muija on sanonut, että meni ostaa sitä sokeria simaa varten. Ja täällä se nyt sitten on. Ja tää on oikeastaan kans toinen tyypillinen nuuska. Jossain kohtaa haluttiin välttämättä päästä röökistä eroon, että onks siellä vielä nuuskaa? Oh, katos! Itekin tän linjan. Niin, haluttiin päästä röökistä eroon, niin nyt sen takia, kun se haisi tietysti joka puolella, ja toinen oli sitten, että niitä tumppeja oli pitkin maailmaa ja maita ja mantuja, mutta täytyy sanoa, että kyllä tuo nuuska on vielä pahempi, varsinkin tää vessassa. Kukas nyt soittaa? Ai nyt se on se hälytyfirma varmaan. Kai se tänne tulee. Nyt sitä nuuskapusseja, niin niitä on sitten kaikki mahdolliset pöntöt aivan täynnä, niin niistä on tullut suurempi ongelma mun mielestä kuin tupakasta, pois lukien se haju. No niin, sitten tänne on jäänyt jonkun kenkälusikka. Täällähän löytyy, niin kuin sanottu, vaikka ja mitä. Paljon korui, nyt ei näy yhtään helmiesi. Mikäs toi on? Ei, se on roskavaa. Tää näyttää kyllä ihan rauhaiselta. Ei täällä ketään ole. Katsotaas noin. Seis! Nei.
Jaha. Tonnekin joku oli jättänyt yllätyksen. Pois sieltä! Ei. Ei, kyllä tää on tyhjää täynnä. Joka paikka. Miljoona kertaa tulee ilmoitusta ja viesti. Hei, mikäs toi on? Ei voi olla totta. Joku on jättänyt viimeisenpäin ihana juustolautase. Kattokaa nyt. Siellä on kaikki. Siinä on pientä jouluteemaakin vielä. Näetkö pientä? Mikä toi on? Ei jumalauta. Kato, joku on jättänyt mulletin tänne. Herra vittu, mä pelästyn. Älä rupee repimään. Mitä sä siellä teet? Meillä on tullut 100 hälytys tuo, että täällä on murtovarka. Tai itse asiassa sanois, että täällä on eläin varoitu. Mikä eläin? Sä olet eläin eilen illalla. Mun ripotettiin tänne näin aamus heti, että kaljahanat piti tulla tarkastamaan. Aa, en mä muistanut. Ja perkele, mä olin ihan varma, että täällä on murtovarka. Että ei. Mulla meni koko kuolella uusi. No niin. Mä katsoin, että joku on jättänyt mulletin, kun mä just katsoin, mitä kaikkea kamaa tänne ravintolaan jääni. Mutta toi on kyllä tyylikäs mulle. Kiitos paljon. Huhhuh. Onni onnettomuudesta. Tää olikin karmea temppu. Nyt toimii. No niin. Mä luulen, että mun täytyy ottaa itsekin pari kolme neljättä jälkeen. Mun meinas ensin tulla pissahousu, sit tuli. Sit meinas kakkatulahousu, sit tuli. Ja nyt ollaan tässä tilanteessa. Eli lauantai-ilta. No niin, mä ilmoitan heti sinne hälytysfirmaan, että ei täällä mitään eläimiä ole. Mulletti vaan. Hola! ¿Qué tal? Huhhuh. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Tos kun mä olen kehunut espanjalaista hälytysjärjestelmäfirmaa, mikä onkin hyvä. Ei mulla siitä mitään sen pahempaa sanottavaa. Ehkä pikkasen kalliimpi kuin Suomessa. Se, että kun mä en Espanjaa pärjää, varsinkaan tommosessa sanastossa, niin se tekee tosta aina mielenkiintoisen näistä puheluista. Mun meni nyt aika tarkkaan 45 minuuttia siihen, että mä kerroin, että teidän ei tarvii tulla. Ja sit mä tietysti pikkasen heitä höykytin, että he olisi saanut olla vähän nopeammin täällä paikalla. Että tommoset varkaat, jos nyt olisi ollut joku varas, niin ei niillä monta minuuttia mene, kun ne vie koko viikon kassa ja sitten juovat alkoholit päällekin. Katos tää rakennusprojekti, tääkin etenee etes. Ne on tehnyt sitä kuin Iisakin kirkkoa. Tos tulikin mieleen muuten asuntomarkkinat, kun niitä vertaillaan aina joka puolelle, niin täällä tuntuu vielä kulkeva. Joka puolelle rakennetaan ja muuta. Niin, se oli Lusse. Enpä uskonut, että sitä löydän sieltä. Mä olin tosiaan tilannut jo monta päivää sitten kaljahanoja. Ne täytyy aina putsata tietyn väliajoin. Niin. Hän oli sitä suorittamassa, mutta se jäi kyllä kysymättä, että minkä takia se... Niin, mä en antanut koodeita. Siis täällä on semmoinen hälytysjärjestelmä, että sä voit joko painaa semmoisella klipsillä siihen koneeseen tai sitten painaa salasanan. No, onni onnettomuudessa. Tästä se jatkuu ja huomioon taas järkyttävät bileet.